Moikka moi katsojille! Mä oon Riikka Metsänen, toimin täällä Alivella valmentajana. Mulla on täällä tänään vieraana ja juttukaverna Anu. Voit esitellä itsesi. Moikka vaan kaikille! Mä oon Ojanperän Anu ja mä oon yrittäjä. Mulla on sellainen yritys kuin koulutus- ja työhyvinvointipalvelu Ääretön. Ja sen yrityksen kautta työn ohjaan, koutsaan, valmennan ihmisiä ja sen lisäksi myös sitten koulutan ja luennoin ihan koko Suomen alueella. Tämä on semmoinen henkinen valmentaja. Mahtavaa. Hieno homma, että olet tullut. Me ollaan täällä Anun kanssa tänään keskustelemassa kuntosaliharrastuksen aloittamisesta ja myös murtamassa tämmöisiä yleisiä kuntosalimyyttejä. Ja voitaisiin aloittaa käymään läpi. Silloin puolisen vuotta sitten me on yhteistyö aloitettu ja silloin totesit heti alkuun, että kuntosali ei ole sun juttu. Niin mistä sulle on tämmöinen ajatus syntynyt? No se on ihan mun oman pään sisäistä tuotetta. Että mä olen itselleni ehkä jotenkin vaan uskotellut näin, että ei se ole mun juttu. En mä ollut itse asiassa sitä koskaan kunnolla kokeillut. Jotain ihan satunnaisia kokeiluja tehnyt silloin tällöin, mutta semmoista pitkäjänteisempää kuntosaliharjoittelua, niin en mä ollut sitä edes koskaan kokeillut. Olin seurannut, kun ihmiset tekee, ja olin kuullut kyllä, ja oli ystäviä, jotka kävi kuntosalilla. Ja mä ajattelin vaan jotenkin, tein sellaisen oman johtopäätöksen, että toi oli liian raskasta, liian vaativa, liian monimutkaista mulle, että en mä siitä tykkää. Se oli joku oma uskomus. Joo. Mitä sä ajattelet niin kun verrattuna taas tähän hetkeen, mikä on ollut avain siihen, että nyt tällä hetkellä susta tuntuu kuitenkin siltä, että kuntosalilla käyminen on hyvä juttu ja siitä on tullut sulle hyvä tärkeä harrastus. Niin mikä on muuttunut? No se avain on ollut varmaan se lähtökohta, kun me ollaan sun kanssa tästä niin kuin ensimmäisen kerran puhuttu. Mä olin sun hierontapenkissä, sä hieroit mua ja mä totesin, että jotain varmaan niin kuin pitäisi tehdä näille mun lihaksille, kun on jatkuvasti ihan jumissa. Ja sä sanoit jotenkin, että tiedätkö, että tosi vähän riittää, että riittää, kun käyt 2 kertaa viikossa. Että ei tarvitse tehdä niin kuin kauhean paljon ja kun tekee niin kuin oikeita juttuja tarkoituksenmukaisesti harjoittelee, niin se lähtee siitä kyllä rullaan. Ja se oli varmaan se avain, että jotenkin mulle heräsi sellainen ajatus, että okei, mä tartun tähän 8 kuukaudeksi, että mä kokeilen, että jos kerta noin vähällä voi saada muutosta aikaan, niin se jotenkin realisoitu mun päässä, se pieneni se koko mytty ja ajatus, että se on niin valtavan vaikeaa tai suurta, että mä en siihen pysty. Sitten tuli niin kuin oikeasti sen kokoinen asia, että siihen pystyi ryhtymään. Joo, se oli mielestäni ihailtava semmoinen niin kuin rohkea lähtökohta, että uskalsi tarttua siihen ajatukseen ja varsinkin se niin kuin meidän tämmöinen niin kuin alkuvalmennuksen sopimus, että no katsotaan 2 kuukautta, että tehdään sulle semmoinen ohjelma, mitä käyt tekemässä ja katsotaan, miltä se tuntuu ja että tarvittaessa sitten et käy enää kuntosalle, että tehdään sulle vaikka kotijumppaohjelma, että jos ei se kuntosali ole tuntunutkaan omalta ja kuinka ollakaan sen 2 kuukauden jälkeen, kun totesit, että täällä me jatketaan, että alkoikin niin löytyä se innostus. Mutta vaati rohkeutta, jotenkin silloin huomasin susta, että henkisesti sä olit valmis, että jotain voisi muuttua ja aika ennakkoluulottomasti myös lähteä kokeilemaan, että toimisiko tämä sun kohdalla. Niin ja jos sä olisit jotenkin kauheasti alkanut mua motivoimaan tai tietyllä tavalla vähän niin kuin pakottamaankin tai näin, niin ei se olisi onnistunut. Että se piti lähteä minusta itsestä ja se kynnys piti olla niin kuin riittävän matala siihen, että siitä uskas lähteä kokeilemaan. Ja nimenomaan se oli merkityksellistä, että mä lähden tähän 8 kuukaudeksi. Mä en lupaa mitään, mä taisin sanoa sulle vielä. Niin. Mä en lupaa mitään. Aika moni kamppailee varmasti näiden hyvin samojen asioiden kanssa. Tuntuu siltä, että kuntosali on ehkä niin kuin vieras ympäristö itselle, että ei uskalla lähteä edes kokeilemaan. Mitä sä haluaisit sanoa jollekin, kuka on vähän niin kuin vastaavassa tilanteessa? Tuntuu, että kuntosali on oma juttu, niin mitenkä lähtisit rohkaisemaan? No joo, täytyy sanoa vielä sen verran, että nämä kaikki uskomukset ja myytit, mitä mulla on ollut liittyen tämmöiseen kuntosaliharjoitteluun, niin ne on muuttunut kaikki ihan toisen näköiseksi. Musta on muuttunut valkoiseksi ihan päinvastaiseksi. Mutta että mä haluaisin sanoa sellaiselle ihmiselle, että ihminen motivoituu positiivisten kokemusten kautta. Että lähde siihen niin kuin sellaisella ajatuksella, että mitä siellä on sellaisia juttuja, mitkä tuntuu susta hyvältä, mitkä tekee sulle hyvää. Lähde kokeilemaan, etsi siitä niin kuin omanlainen juttu, tee siitä omanlainen. Niin mäkin olen tehnyt
omanlaisen jutun siitä mun kuntosalikäynnistä. Siihen liittyy tiettyjä mulle tärkeitä asioita. Kyllä. Ja myöskin se, että kun kuntosalilla voi tehdä tosi monenlaisia asioita, että mistä löytyy se oma tapa treenata ja tietyt liikkeet, mitkä tuntuu itsestä hyvältä, niin niiden kautta liikkeelle. Hyvä. Hei, seuraavana myyttinä meillä oli, että pitää treenata paljon ja kovaa. Tuleeko sulle siitä ajatusta, että mikä on synnyttänyt tämän ajatuksen? Varmaan se on tullut niin kuin osittain lehdistöstä ja somesta ja ihmisten kertomista kokemuksista. Siis siitä, kun ihmiset sanoo, että he treenaa lujaa tai että he treenaa paljon tai he treenaa kovasti. Ja sitten kun on katsonut kuvia ihmisistä, kun niillä on isoja lihaksia ja ne on hirveän tiimissä kunnossa, niin herää vaan siis semmoinen ajatus, kun ei tiedä, että no tuo vaatii ihan hirveästi tekemistä, että pääsee tuommoiseen kuntoon ja että se vaatii paljon aikaa ja siihen pitää panostaa tosi paljon, että pääsisi itsekin tuommoiseen, ton tyyppiseen kuntoon. Että se on vaan siis sellainen valheellinen ajatus siitä. Mitä se on. Ja sitten varmaan, kun on itselle minäkin aika vaativa monesti ja haluan onnistua ja näin, niin sitten heti ajattelin, että en mä nyt tommoseen pysty, että se vaatisi niin ison osan mun elämästä ja paljon aikaa, että ei mitään mahdollisuuksia. Se suureni ihan hirveän paljon isommaksi taas. Joo, kyllä. On aika hankala aloittaa jotain, mikä on niinku todella iso verrattuna siihen, että olisi niinku pieniksi kuikotut tavoitteet. Kyllä, kyllä. Juuri näin. Jos nyt ajatellaan tällä hetkellä sanoit, että oli helppo lähteä mukaan ja oli helppo lähteä treenaamaan, kun riittää, että tekee niin kuin yllättävänkin vähän. Kerro vähän, minkälaisella rytmillä sä nyt treenaat? Mä käyn 2 kertaa viikossa kuntosalilla ja jokainen treenikerta vie noin 60 minuuttia viiva tunti 15. Ja on siis ohjelma jaloille ja sitten ylävartalolle ja se on se mun ohjelma. Mä jossain kohti sulta kysyin, että no enkä mä nyt voisi tulla vaikka kolmannenkin kerran, mutta että todettiin, että ei, että on ihan hyvä tahti näin. Ja se on juuri sopiva. Se löytyy se aika munkin yrittäjän kiireisestä kalenterista, niin se löytyy hyvin se 2 kertaa viikossa. Kyllä. Onko sulla nyt sellainen olo, että jos sä käyt sen pari reeniä viikkoon tekemässä, että treenaat sä kovaa? No ei. Kyllä saattaa jonkun liikesarjan jälkeen tuntua, että no nyt treenasin vähän kovaa, mutta ei suinkaan. Ei. Se tunne on ihan muu, kun mä tulen salilta. Että ei semmoinen, että mä oon treenannut kovaa. Joo. No hei, sitten kanssa vielä tosi yleinen myytti, että salilla kaikki tuijottaa ja arvostelee. Mitä ajatuksia tämä herättää? Se oli mulla hirmu vahva. Siis todella vahva ajatus, että en mä tämän näköisenä näin läskeineni ja omalla kehollani voi niin kuin tänne tulla ja että ihmiset tuijottaa ja täällä on niin hyväkuntoisia ihmisiä, että mä häpeen itseäni ja että enhän mä osaa käyttää noita laitteita, enkä mä tiedä miten niitä liikkeitä tehdään ja ensimmäisillä kerroillahan mä katoinkin niitä sit aina netistä vielä tarkistin, että miten ne meni ne liikkeet ja osaanko mä tehdä ne oikein. Mutta täytyy sanoa, että se kyllä lähti ihan heti ensimmäisten kertojen jälkeen se myytti pois, että tällä alivella on tosi kiva fiilis, ihmiset on hirveän mukavia, täällä on hyvin tavallisia ihmisiä ja ihmiset keskittyy pääsääntöisesti omiin juttuihinsa, omaan tekemiseen. Jos katsovat, niin katsovat ystävällisesti ja nyökkäävät päivää, että Ei ollenkaan, siis mä en kokenut ollenkaan semmoista, että jotenkin kytättäisi tai sanottaisi, jos teet väärin, vaan päinvastoin. Joo, se on aika hyvä niin kuin ajatus, jos miettisi, että sulta kysyisi sun reenin jälkeen, että mitä ne kaikki muut ihmiset on tehnyt siellä salilla. Joo, niin joo. Osaisitko kertoa, no kiinnittänyt edes huomiota? En mä edes kiinnitä huomioon. Ja sitten mulla liittyy hyvin olennaisena salilla käyntiin se, että mulla on luurit päässä ja mä kuuntelen äänikirjoja, että mä häviän niin kuin omaan maailmaani ihan kokonaan. Että se on yksi semmoinen hyvin voimaannuttava tekijä tässä kuntosaliharjoittelussa mulle. Yes. Hei, aivan mahtavia ajatuksia kyllä. On tosi kiva, että oot innostunut salilla käymisestä.